tänään, niin mä heräsin just, ja tänään mulla on aika jännittävä päivä, koska mulla on yläasteelle haku. Ja joo, kello on nyt joku 7, ja mä menen 9, mun pitää lähteä vähän yli 8 kävelemään, ja joo, mä menen syömään. Ja nähdään sitten seuraavassa klipissä. Eli mä lähden kohta sinne koululle, mutta mä voin sitä ennen näyttää mun asun. Nyt mun asun ja mun pitää puhua vähän sinne vaan, koska mä en tiedä nukkuuko mun veli vielä. Mä en halua hirveästi niinku herättää sitä, koska sit on peto irti. Eli mulla on Monkista toissa päivänä ostettu tällainen niinku raitapaita ja täällä alla on toppi. Perus aljakset ja perus tuollaiset yksisarvissukat. Itse asiassa tää koko asu oli mulla eilenkin, koska tää on niin helppoa. Mut nyt mä alan lähtemään. Muuten mulle tulee hirveä kiire ja se mun kaveri varmaan suuttuu, jos mä oon hirveästi myös, koska tää on niinku elämää tärkeimpiä asioita nyt. No ei. Mut niin tosi tärkeitä juttuja, niin en halua myöhästyä sillä. Mutta mä lähden nyt, niin mä kuvailen siellä matkalla. Mä voin kysyä, jos mä saan kuvaa siellä hakutussa. Mutta joo, tästä on tulossa kaiken kaikkiaan tosi kiva päivä, musta tuntuu. Ja huomenna sitten uudet akuutut. Huomenna on sitten draamaa, niin mä kuvaan senkin. Itse asiassa huomenna on mulle vähän tärkeämpi päivä, koska se draama on kuitenkin. Mulla on se akuutus ja se ykkönen. Se on ehkä vähän tärkeämpi päivä mulle. Mutta tää päivä ei hirveästi jännitä, mutta huominen sitten ehkä vähän enemmän. Ja niin. Mut mä lähden nytten. Mä lähdin nytten. Mua oikeastaan alkoi nyt vähän jännittää. Mä näen kohta mun kaverin. Ellei se oo jo siellä. Mä saatan itolla myös. Mut sit mä näen sen ja sit mä kävelen siitä yhtä matkaa sinne koululle. Ja sit mä oon siellä koululla. Niin me odotetaan varmaan 10 minuuttia. Nyt mä pyydetään sinne sisään. Ja niin. Eli mä pääsin nytten koulusta ihan kokonaan. Mä en voinut kuvaa siellä pääsykokeissa, koska siellä vaadittiin puhelimet pois. Mutta mä nyt menossa kotiin, mulla on ihan hirveä nälkä. Mä sain koulussa vaan tän yhden pullan. Meillä oli pullatarjoilua ja sitten borsenakki keittoasia, mentiin mikä se on. Mut mä menen kotiin chillaan illan, koska homman pitää olla taas tosi ready. Readympi kuin tänään, koska huomenna on tärkeämpi päivä siis. Ja mä voin kertoa kotona, että mitä kaikkea piti tehdä ja miten mulla meni mun omasta mielestä. Ja siis tän saa tietää, että pääseekö tohon niin tolloin maaliskuussa. Et sijasti pitäis jaksaa ottaa. Ja mä kyllä tietenkin kerron, että pääsinkö kummallekaan vai meidänkö perusluokalle. Täällä on tosi ankea sää vaihteeksi. Täällä on loskaa ja hämärää. Mut kohta kotona saan ruokaa. Ja mä meen kotiin pelaan nyt Simsia ja sit ehkä illalla VPK-treeneihin. En oo varma meinkö. En ole pitkää aikaa, mutta niin katsoa nytten menenkö. Mut oli kyllä ihan kiva aamupäivä. Tosta koulupäivä, toi koulupäivä nyt on ihan niin kiva. Tosiaan meillä oli liikkaa tos viikkotunti. Ja me pelattiin. Tai ne jotkut pelasivat hokkia. Jotkut vaan luisteli. Mä olin ne, jotka luisteli. Tää on itse asiassa mun luokkalainen. Laitto Markus tai Martin samalla kun me luisteltiin. Se oli kivaa. Mun pitää nyt saada tää mun huit jotenkin. Mutta siis niin, että Markus on värittänyt sitä ja se oli kiva. Ja sitten me laulettiin mun kavereiden kanssa ja oltiin ihan fiiliksissä. Ensi viikolla UMK ja se Markus Martinus leffa, niin mä kuvaan niistä maideihin. Mä oon kohta onneksi kotona. Talot näkyy jo. Joo, mutta on mun luokkainen. Mut joo.
Mulla olisi kannattanut syödä koulussa enemmän sitä borskeittoa tai mikäli ei ikinä olikaan, koska sitten ei olisi ollut näin kova nälkä. Talvi on ihan pyllystä. Tai siis niinku, miksi pitää olla kylmä, miksi pitää olla märkä, miksi pitää olla hämärä, miksei vaan voisi olla aina kesää hiljalleen tommonen. Miksei vaan voisi olla aina kesä. Always summer, se olisi paljon kivempaa. Nyt kun pitää olla tällainen väli tässä. Mutta joo, mä oon ihan just kotona. Tyyliin 100 metriä, joten ei tullut mitenkään ihanaa, koska mä en löytänyt mun sukkia koulussa. Mä toivottavasti mä en ole hävittänyt, koska ne oli yhtiä mun lemppäreistä. Mut mulla olisi sukki jalassa. Hyvin meni. Mä toivon, että mä en ole hävittänyt niitä mihinkään. Mä toivon, että mulla on avaimet. Koska jos ei ois, niin kuulokas mä jäisin tuohon tunnis tyyliin. Ei mun veli ole joku tonne, mä toivon, että se on kotona, kun mä ei ole. Mä katon nyt, että onko se kotona, jos ei se ole kotona, niin mä alan oikeesti itkeä, kun mä en jaksa ottamaan avaimia. Näyttää uhkaavasti siltä, että mun veli ei ole kotona. Tai sitten se pelaa, että se ei kuule, kun mä tuon tuotan. Vitsi, mä inhoan. Mun pitää olla pirteä päivä. Minkäs taas meni? Mut mä haluan oikeesti näyttää niinku, että mitä mun oikeesti elämästä tulee. Jos mä ärsyttää, mä haluan näyttää sen videolla. Koska niinku sit sinne mitään järkeä, jos mä niinku näytän, että mä olis kivaa. Koska sit se vähän niinku teeskentelyksiä niinku esittäis, että olis niinku kivaa, vaikka ei oo. Moi! Moi! Miks et tulla vaan ovea? Et tullu avaa ovea! Ei, mä olen nyt tekemään ruokaa. Äiti soitti mulle just, että voiks mä tehdä jauhelihaa. Täältä näin, niin mä pelon samalla. Tai siis no, mulla on Sims nyt tuolla menossa. En mä lopeteen jauhelihaa. Ja sitten mä laikkaan tätä Simsia. Ja mä en oo nyt vaan tehdä. Mulla on aika sinne kyllä vapaa. Mä haluan olla. Miltä? Joo. Mä en tiedä minkä pannu mun pitää ottaa tuota. Ehkä sille ei ole mitään silleen merkitystä. Lupaakohan tää? En mä usko. Mä teen ne tähän pannulle. Tää pannu pitää laittaa neloselle. Mä en sit oikeesti mä en osaa. Mä pitää liikaa. Pitääks sä avasti kippaa tänne? Hui. Ja sit tästä tää pois. Mä otan kutoselle nyt. Mä oon nyt rikonut tän näin ja sit mä menen pelaamaan ja sit mä vaan katson tätä. Välillä. Mä en tiedä onnistuksia niin. Mä en tiedä, onko tää nyt hirveän turvallista jättää tää, jos tää on ysillä. Tää pannu. Mä laitan tänne kattilapannun asian kutoselle. Niin sit se on sillä aika semihyvässä kohti, koska mä en nyt koko ajan mennä näitä tossa. Koska mä haluan pilata. Mulla on täällä 4 taaperoa. Koska ne on niin älyttömän söpäinen. Sitten kun näitä simeä tekee, niin sit se vähän niinku... Tää ei vaan pysty lopettamaan niitä luomista, koska on niin älysöpeä. Nyt mä jatkan tämän pelaamista. Okei, oikeesti mun yksi lempijuomista on nykyään tämä kanesin tämä maku. Silloin kun mä ostin tän, niin mä oon vaan sitä yö, mä nyt tiedä miltä taas maistuu. Ja oikeesti ihan sikas vähän. Tämä lemon dragon fruit. Liitetty. Loppu. Eli
moi, mä kuvaan tänäänkin My Day. Eli tänään on sitten se toinen päivä. Kun on ne pääsykokeet, ne näyttää sit valoissa näin tummalta. Mut ne ei oikeastaan näin tummat, mä oon pessyt niitä ja kaikkea. Et ne ei oikeastaan sit todellakaan näin tummat, mä en lähtis näin tummilla mihinkään. Mutta niin. Niin mulla on tänään ne pääsykokeet sinne draamaluokalle, mä menen tunniks kouluun ja suurin piirtein. Ja sitten lähden kohti koulua, toista koulua mun kaverin kanssa. Mä en ole vielä harjannut hiuksia, mutta ei mun mikään kiire oo, koska mä lähden vasta tyyliin puolen tunnin päästä bussipysäkille. Et niin kun voin tehdä paikkaa ja sun mitä tässä. Sitten mulla on suoraan hoitajakokous. Mä lähden sieltä keskustasta suoraan tallille hoitajakokoukseen. Ja sit mä tuun sieltä ja sitten mä oon ihan chillaan kotona, koska sit mä en enää jaksa tehdä mitään. Tai mun pitää ehkä tehdä huomiset läksyt, jos mä saan tietää jostain mitä on tullut. Me nähdään sitten, kuin keksin tekemistä. Nyt mä oon tässä jonkun puoli tuntia ennen sitä 20 minuuttia. Kunnes mä menen harjaan hiukset yms. Ja mä voisin näyttää tässä istualta asun. Eli mulla on tää sama paita, mikä mulla oli eilen. Tää on tullut 3 päivää. Mut eilen tää oli niinku puolet pois mulle. Tai puolet päivästä pois. Mä vaihdoin sit kouluspaidan. Ja sit perus farkut, ettei mitään ihmeellistä. Tekis mieli nukkuu, mut kun sit mä nukahan niin pahasti, niin sit mä unohan kokonaan, että mun pitää mennä kouluun. Tai siis en unohan vaan niinku jää nukkumaan. Pitäis alkaa lähteä niinku pukea. Ehkä mä käyn vähän peseen näitä, koska mä en halua, että ne on noin tumman näköiset. Mä sen katsoin toinen. Niin mä käyn vähän nyt peseen tuolla. Sit mä harjan hiukset, jolla on 4 yli. 9. Niin mä käyn vähän peseen näitä, koska nää on ihan hirveet, jos nää on näin tummat. Varsinkin näkyy valossa, niin sit kun tuolla koulussa on valoa, niin mä nyt ihan nautin tästä. Ja niin. Ne on vähän vähentynyt, mutta. Ja sitten nyt lähden sitten sinne koulua kohti. Tänään on oikeastaan jännempi päivä. Tänään tapahtuu kaikki enemmän ja tälleen. Mutta joo. Mä lähden kuvaamaan mahdollisimman paljon, koska eilen oli vähän tylsä päivä, niin yritän tänään kuvailla. Mä hän olisin paljon pistin, kun mun puhelimen ihan kuoriin. Mä voin olla kaikille sille jäämään. Yksi sarvitsi kuoraan, mä ei. Mut nyt mä harjaan mun hiukset, koska mä en halua myöstyä sieltä bussista. Ja niin, äiti laitettu mulle 2 pinttiä, kun mä en välttis ei syödä koulussa. Niin äiti osti mulle 2 pinttiä. Naama. Niin mä syön nää sit matkalla sinne tai tyyliin sieltä tai sen jälkeen. No ihan varma. Mut kuitenkin. 2 pilttiä. Mut joo, ja 1 tuplan. Mut nyt mä lähden, tai no eka harjataan hiukset. Eli mä oon tosiaankin kävelemässä bussipysäkillä, mä pidin äsken periskopessa liven. Ja mun näpi kertoo, koska mulla ei ole hanskoa nyt, kun mä en voi pitää niin nyt, kun mä kuvan. Niin, tosiaan täällä on aika jäistä. Joten, niin kun tosi kiva. Koska mulla on kyllä vielä tässä niinku 10 minuuttia aikaa odottaa sitä bussia, niin mä salaimen, kun se tulee niinku tosi niinku kerran niinku tässä vetää sen ympyrän. Niin jos mä ei mennä siihen, niin mä menen niinku silleen, että mä menen sieltä, missä se menee eka. Niin on ainakin lämpimässä. Ja ainakin menossa koulua. Valmiiksi. Niin sit mun ei tarvi odottaa tossa. Mä näitä jääty tossa, mä voin olla siellä life mode ja olla sitten siellä bussissa. Ja tästä tapahtui niin, että mä olin menossa tämän mäkeä ylös, niinku en mä siinä niinku, siinä on jää, tässä mä lähdin niinku tänne niinku väärään suuntaan juokseen. Koska niinku Suomen talvella sataa vettä. Kaikki on ihan jäässä, kaikki paikat. Alas on, oi,
tulee tuohon se bussi. Mä en tiedä, onko se kaskelaan menevä bussi mennyt jo. Tai se bussi, mihin mun pitäis nyt mennä. Mihin mä haluan mennä. Koska kylmyys. En mä usko, että se on vielä mennyt. Mä mistä sitä tietää. Mut tietäisikö toi bussi koski? Ehkä se tietäis, jos mä kysyn siltä. Okei, me lähdettiin nyt täältä koululta sinne Sompion koululle. Ja niinku tilanne on erittäin sos. Vähintä. Oi. Me syötiin äsken täällä koululla. Ja kaikki varmaan kattoo, kun mä kuvaan tän. Asia on nyt niin, että mä oon jo ollut talvilla. Mä huomasin, että mulla ei olla tuli ja mulla on 13% akkua, joten minä reippailen hakemaan mun laturin reippailen. Tänne on vielä pari tuntia tallella ja meidän kotiin. Mutta kun mulla on hoitajakokous 6:00, mulla on nyt se 13, mä ajattelin olla 7 asti tallilla. Ja tää ei kiosti tarkemmin. Niin mä ajattelin, että mä hain nyt mun laturin kotoa. Että sitten ei tarvii koko ajan tätä miettiä. Entäs akku loppuu YMS? Niin. Mut jos mä ehin, en mä kyllä ehi, mut jos mä nyt jostain syystä ehin mennä bussilla takaisin, niin mä tuun bussilla takaisin. Tai vanhemma auttaa sit siihen 20 yli 5, mut sit sinne mitä järkeä, koska hoitajakokous alkaa menee hoitamaan, niin tälleen. Mut mä nyt melkein juoksen, koska mä haluan päästä nopeasti kotiin, niin mä pääsen nopeasti takaisin tallille. Mä sen verran voisin puhua noista verran. Oikeastaan musta tuntuu, että mulla on joku R-vika tuli. Mut sen verran voisin puhua noista pääsykokeista. Et mitä se niinku tehtiin. Tai en mä nyt ihan kaikki, jos jolla joku on menossa ja siellä on kyllä samanlaiset. Mä kaikkea kerran, mutta kuitenkin. Eli aluksi oli niinku lämmittelyä ja sit niinku sellaista perus. Sitten mentiin tekemään kirjoitelmaa, että miksi mä haluan sinne, niin kuin, mikä mua kiinnostaa draamassa, YMS. Sitten mentiin 4 tai 5 porukoissa takaisin sinne saliin. Ja sitten siellä oli semmonen, missä piti näytellä, että meillä annettiin numeroput. Ja sitten, tai siis niinku, me saatiin vajata niistä silmät kiinni. Mulla oli 6 ja mä olin uimari. Ja sit niin. Mut niin oli kyllä tosi kivaa ja toivotaan parasta, että pääsin sinne luokalle, koska se olisi oikeesti tosi tärkeää päästä sinne luokalle. Mutta niin. Toivotaan parasta. Jos mä en pääse tonne ja enkuvikselle, niin mä menen Jaakkolaan perusluokalle. Mä en halua sinne, mut kuitenkin mä nyt kävelen täältä kotiin. Jäätyminen on suuri, mun on ehkä pakko laittaa kuin huppari, koska oikeesti mä haluan jäätyä tuonne tallille, koska mulla on paljon mukavampi olla, jos mä saan lämmintä ja sitten on hyvä olla. Okei, mä pelottaisin, joka tos meni just äsken bussi, mutta en mä ois hyötynyt niitä oikeastaan mitään. Minä en tullut bussilla. Mä pelottu oikeastaan välttämättä käydä täällä. Mutta siis niinku, en ois päässyt sen bussilla mitenkään hirveen pitkälle. Niinku, voisin mennä tästä, mutta oisin mä kyllä oikannut siinä. Mietin eka, et meiks bussilla, mutta en mä sitten mennä. Oikeas mä pelottu, kun tää oli ensin kapimeeta, niinku näette. Kello on 7:30. Ei oo verttiä. Täällä on täällä yksin, mut pakko. Mut siis hoitokokous ja kaikki on done. Hoidan yhä edelleen Rikeä ja Vautsia. En ottanut ketään uutta. Koska mulla on kuitenkin 3 tärkeintä pojaa, joten en mä tarvii enempää. Mä mietin ekaa, että otanko mä pesipä päälle, joten en mä halua, koska jos mulla tulee hirveä stressiä. Tästä tuulesta. Ei stressi ylös.
Niin, mä haluan mulla nyt ne kolme tärkeintä. Ja onneksi mun matka tänne. Ei oo enää hirveen pitkä matka. Onneks. Ja nyt tulee ihan asuntoloja, niin ei tarvi enää pelätä. Mä menen sitten peruskoulupäivä, ettei oo mitään pääsua hakuuttuja, eikä mitään. Nyt on kaikki haut tehty. Eli mä hain kuvikselle ja draamalle. Ne on ainoat. Ja musta tuntuu vähän. Mulla on sellainen tunne, että mä saattaisin päästä draamaan. Ja mä toivon, että mä pääsen. Ja meillä on sikakivät tukioppilaat, koska ne oli sieltä näin. Joo, en mennä päästä ylös näistä mikroissa. Niin ihan sikakivät tukioppilaat. Mä tiedän sen toisen meidän tukareista, mutta en sitä toista. Tai no, tiedän sen, mutta en ennen tiennyt. Niin, jee. Jaa, niin. Mutta siellä oli mun aamuryhmä ja siellä oli kymmenen tyyppiä. Ja sit toi ryhmä, jossa oli 40 tyyppiä. Ja sinne pääsee, tai vähän yli 10-12, sinne pääsee sitten 24 oppilasta. Joten, mut mä saan tietää 2 kuukauden päästä, että pääsenkö mä, joten joudutta tekin vähän odottaa tietoa. Ja mä teen sit heti videon sitten, että mä kerron, että kumpaan pääsen vai menenkö normille. Mä haluan oikeesti sompia, se vaikutti niin kivalta koululta. Niin kuin kaikki niin kuin siellä sisältä ja opettajat oli ihan kivoja siinä. Ainakin se meidän oma opettaja. Tai niinku draaman opettaja, siellä on omia opettajia, mutta draaman opettaja. Niin se oli ihan kiva. Mutta joo.